Peugeot 208 esiteltiin 3 vuotta sitten ja nyt on tullut aika pienelle faceliftille. Toi facelift näkyy enimmäkseen tuossa keulan maskissa ja LED-valoissa, jotka löytyy nyt auton edestä ja takaa. Tähän 208 saa 4 erilaista bensamoottoria, eli niitä löytyy tuolta 68 hevosvoiman, 82, 110 ja tietysti malliston kruununa on 208 heppainen 300 Nm vääntävä GTI-moottori. Myös dieselmoottoreita löytyy 3 kappaletta, ne on kaikki 1600 kuutioisia ja niistä löytyy tehoa 75, 100 tai 120 hevosvoimaa. Tässä meidän koeajoautossa on 110 heppainen moottori, joka vääntää vähän yli 200 Nm. Ja se on ihan kiva moottori tällaiseen pieneen koriin, koska tämä auton paino on kuitenkin kohtuu kevyt, noin 1070 kiloa, ja se jaksaa viedä tätä koppaa ihan mukavasti. Kuskin paikalla on ihan hyvät oltavat. Erikoisuus, mikä löytyy myös muutamasta muusta Pösön mallista, on tämä ohjauspyörä ja tuo mittariston sijoittelu. Eli mittaristoon katsotaan ohjauspyörän yli ja tämä ohjauspyörä on aika pieni kolta, että se vaatii vähän tottumista. Se on pikkasen sellainen mikroautomainen jopa, että pitää pikkasen totutella kaupunkiliikenteessä, että tämä pyörä ei ole ihan niin iso. Suurimmasta osasta näistä 208 malleista löytyy tuo 7 tuuman kosketusnäyttö, mutta yksi hyvä homma on, että lämpäriä ei käytä sitä kautta, vaan lämmityslaitteen säädöt löytyy tästä keskikonsolista ihan niin kuin normaalistikin, ja kosketusnäytöllä sitten hoidetaan enemmän multimediasysteemiä ja sitten tuo lämpäri on tuossa erikseen. Takapenkin tilat ei mitenkään järjettömän suuret, mutta toisaalta kyseessä on 3,9-metrinen auto. Päätila on kohtuu rajallisesti. Yläsuunnassa sitä löytyy ihan hyvin, mutta sivulla on pikkasen vähän, koska tuo korin muoto tulee aika paljon alas. Polvitilaa kohtuullisesti, mutta niin kuin sanottu, pieni auto, niin hän tietysti voi odottaa luksusauton takatilojakaan. Tavaratila tässä autossa on 285 litraa. Ihan kohtuullinen tavaratila. Nostokynnystä on tosiaan pikkasen, koska tavaratilan luukku aukeaa aika ylhäältä, mutta ei paha, että sanotaan koko luokassa ihan sopiva tuo tavaratila. Tämän 208 saa omakseen alkaen 13 400 €, ja silloin saa 68 hevosvoimaisen bensamoottorin ja Access-varustelutason. Varustelutasoja löytyy yhteensä 5 erilaista kappaletta. Uutena on tuo GT-Line, joka tuo vähän urheilullisuutta mukaan. Tämän auton hinta on 20 400 € ja tietysti malliston huipulta löytyvä GTI-malli maksaa 29 000 €.